niin, tänään me tehdään mun isoveljen kanssa toi Dostball Challenge ja muita haasteita. Että no en mä tiedä, mitä tehdään jollain jotakin. Ihmeessä kaveri tehdään ja mennään itse videoon paljon. No niin, nyt me tänään täytyy ottaa se Dostball Challenge. Tämä on OBS, se on vielä. Mä en tiedä, mitä vaan näkyy. OBS. OBS. KPS! No niin, melkein kuvaa. Ylenemässä kisa. No niin. Yö, jos patsaa, jos me vähän pois tieltä siitä. He vaan vetää. Kummatkin jää yölle, mutta lasketaanko sitä on. Me vaan vähän huonoja vetämään. No niin, alkaa pitää. Alappa laputtaa, poik. Ei menny, ei läheläkään. Ei onnistunut mun. Yläs Topia ojalla vetää käsiä yhteen. Noniin. Ei onnistunut muuta ja sieltä vähän paljon, mutta nyt lähtee vetoon. Ei niinku ollut yhtään paljon kuin muuta. Ei oo, on nyt sattunutkaan yhtään paljon. Osuks! Osu kai! Crossbound! Challenge! 1-0 top sulle! Blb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 l
Nyt se vähän juoda vettä, jos Topsu nyt saa, niin se on siinä. Jos Topsu ei saa ja mä saan, niin sitten vielä jatkuu. Oo, joo, niin se on siinä. Topsu voitti, eikä me kyllä sitä olisi. Niin sä hypit siinä. Joo, Topsu voitti tuon äsken se challenge, niin puhuu vähän toimimpaa. Topsu voitti tuon äsken se crossbowtien, niin 2-0, niin mä sanoin yhtään. Eli tuolla ole hiljaa, me tehdään videoa. Kyllä, niin nyt otetaan penaltteja. Nyt Topsu menee ekana maali, koska ekana voittaa maali, se tehdään vielä aikana. Mitä toi, ota toi pienempi maali. Noni. Nyt mä onnistun, ei mitä hän. Nyt. No niin, Topsu sai. Mutta aika vaan veteen kokoon. No niin, hyvä, lähtee vetä. Nyt mennä. No niin, mä vedän. No niin. No niin, mennään. Ja puhe. Se on vähän ko. No niin, nyt Topsu äsken feivas, niin nyt mä teen, niin sitten. Se on siinä, kun nyt tää äkki kuolema. No niin, mä teen, niin mä voitan. Meni paljon toiseen puoleen kai, menikö se? Joo, käy hakee. Siellä sit se sitä hakee. Siellä se sitä hakee. No niin, jos on nyt saa, niin mä voitan. Mennäpä nyt yksi maali. Mä äsken heitin bodoksipiin, joka ei nyt näkynyt. No niin, nyt mä teen, niin sitten mä voitan. Ja tosiaan, jos se häviää ja joutuu tuohon
pyllistellä tuohon maaliin ja teen kaksi yritystä yrittää vetää sitä pilkuuta, sitä peppua. Mutta ihan sama, nyt mä vedän pilkua. Jos mä voitan, niin mulla... Siis jos mä vetän, niin mä voitan. Noniin, okei. Okay. Olihan juna. No niin, nyt me otan tästä skala vielä loppuun. Onko se valmis? No niin, koska on niin vähän akkuu. No niin. Se putkaset rutiin. Champion! Champion! Minne sä voit tappella? Vai mitä, että äkki kuolema niin ei oo tasuttavaa, vaikka kun tekee. Niin, no, ehkä syö. Vähän vitsi, mä hävisin. Mene yläilma! Meneekö yli, ei menny? Ei. No niin, nyt kummatkin menee vuolote. Ne kummatkin menee vuolote tuohon pyyhistämään maalia, tai tehdään kummatkin yksi. Tai jos ei osu, niin ei osu, ja sitten jos asuu, niin osuu. Olisiko topsu, mutta eikä crossbar challenge, mä voitin tuohon penalty challenge. Mä käyn lisää kettua paljon. Otan KPS, kumpi ekana menee. No ne juonenvedet. Anna tähän, mäkin juo. Mua on hyvä veena. Ihan sama. Ei se ole näin. Enää tähän. KPS. On niin, mä vedän sun ekana. Ei ku... Joo, silleen. Mä pystyn pyllistämään, niin mä vedän sua pyllistä. No niin, me vedän pyylistä ja ovat tollasessa haala-asennossa mitä. No niin, niin me vedän yksi yritys. Joo, ei toki. Pyllistä, mennään suoraan. Tää menee vinoon, vai? Ei, kun mennään vinoon.